Tulin tosiaan kertomaan teille Töölön sairaalan MRSA-epidemiasta, joka todettiin viime syksynä. Ja tästä paras puhuja olisi ollut Töölön sairaalan oma hygieniahoitaja Kirsi Komulainen, mutta hän on valitettavasti tänään estynyt. Ja mä sain sen takia tähän nyt pyynnön tulla minä kertomaan tästä aiheesta, että mä olin tekemässä tässä tartunnanjäljitystä tässä Töölön sairaalan epidemiassa. Töölön sairaalahan on siis tämmöinen sairaala, joka hoitaa ortopedian ja traumatologian, plastiikkakirurgian, käsikirurgian ja neurokirurgian erikoisalojen leikkauspotilaita Helsingissä. Ja lisäksi Töölössä hoidetaan helsinkiläisiä traumapotilaita sekä sitten vaikeita traumapotilaita koko Uudenmaan alueelta ja myös sitten koko Suomen alueelta. Eli Töölön sairaalalla on vaikutusta koko Uudenmaan alueelle ja myös Suomeen, koska Töölössä on niin monelta alueelta maantieteellisesti potilaita. Töölön sairaalassa osasto 4 hoitaa vaikeita alaraaja- ja lantiotraumoja kärsineitä potilaita. Ja tänne Töölön osasto 4:lle niin tulee potilaita ympäri Suomen. Ja kesäkuun lopussa 2016 kuuden hengen potilashuoneessa täällä Töölön osastolla 4 niin todettiin yhdellä potilaalla MRSA kliinisessä näytteessä. Ja nämä kuuden hengen huoneet täällä Töölön sairaalassa, niin nämä on tavallisia. Se on semmoinen vanha sairaala, jossa on isoja potilashuoneita. Tällä osastolla 4 on 25 potilaspaikkaa, siellä on muutama pieni huone ja muuten ne on kuuden hengen potilashuoneita. Ja kun se löydettiin silloin kesäkuun lopussa se ensimmäinen MRSA-kantaja sieltä, niin samaan aikaan osastolla oli tunnettuja MRSA-kantajia ja se kanta näytti heti samanlaiselta sen tunnetun ja uuden löydöksen kanssa, kun verrattiin mille antibiooteille kanta oli resistentti. Ja tämä tunnettu kanta, joka oli osastolla, niin oli spa-tyyppiä 067. Ja tämän takia, koska vaikutti heti siltä, että on saattanut olla huoneiden välistä tartuntaa, niin osastolle määriteltiin epidemia-aika. Ja koko osasto seulottiin ja epidemia-ajanjaksoa määriteltiin taaksepäin. Ja näitä kantajia tänä aikana, tämän kesäkuisen epidemian aikana, niin löytyy 2 uutta. Mutta seulontoja jatkettiin heinäkuun 22. päivään asti ja silloin oletettiin, että epidemia on päättynyt ja seulonnat lopetettiin. Mutta sitten kävi niin, että elokuun alussa Katriinan sairaalassa, joka on Vantaan perusterveydenhuollon sairaala, niin siellä todettiin 8.8. kliinisessä näytteessä potilaalta MRSA. Ja myöhemmin se osoittautui sitten spa-tyypiksi 067. Ja Katriinassa, kun sitten määriteltiin altistuneita ja otettiin heiltä seulontanäytteitä, niin löydettiin uusia ja sen jälkeen taas määriteltiin uusia altistuneita ja siellä todettiin myös epidemia. Tämä Katriinan epidemia vaikutti siellä Katriinan sairaalassa 4 eri osastolle, että siellä oli myös suuri epidemia. Ja ainahan kun on MRSA-epidemiasta kyse, niin pyritään etsimään sitä potilasta, jonka arvioidaan olleen ensimmäinen, eli niin sanottu indeksipotilas. Ensimmäinen potilas, jolla on ollut MRSA, joka on tullut sinne sairaalaan. Ja Katriinassa tultiin siihen tulokseen, että se ensimmäinen MRSA-kantaja olisi kuitenkin tullut Töölöstä. He olivat yhteydessä sitten Töölöön ja meihin infektioiden torjuntayksikköön ja tämän takia 16.9. meillä oli kokous Meilahdessa, jossa me mietittiin, että onko mahdollista, että Töölössä on edelleen epidemia päällä. Että onko mahdollista, että se on todella Töölöstä siirtynyt Katriinaan se MRSA. Mä otin tähän tämmöisen pienen kuvan tällaisesta Excel-taulukosta, jonka mä oon tehnyt, johon mä laitoin potilaita ja heidän hoitojaksojaan siten, että keltaisella merkatut sarakkeet, niin silloin he on ollut osastolla sisällä niin, että he eivät joko ole olleet kantajia tai sitä ei ole tiedetty. Ja nämä oranssilla merkatut jaksot, niin silloin he on olleet osastolla tunnettuina kantajina. Ja syyskuun puolivälissä, kun meillä oli Meilahdessa kokous, niin sillä hetkellä osastolla ei ollut yhtään tunnettua kantajaa sisällä. Mutta se, mikä oli huolestuttavaa, niin oli se, että siellä oli kuitenkin ollut potilas taas elokuussa, joka oli myöhemmin osoittautunut MRSA-kantajaksi. Ja sitten me katsottiin myös taaksepäin vuosi kaikki
MRS 067 kantajat, jotka oli ollut siellä yksikössä, ja siinä huomattiin jatkuvuutta, että meillä heräsi epäily, että siellä on saattanut tapahtua tartuntoja osaston sisällä niin, että niitä ei ole todettu. Ja tämän takia tämä 16.9. kun meillä oli kokous, oli perjantai, niin heti seuraavana arkipäivänä maanantaina päätettiin, että seulotaan sekä osasto 4 Töölössä että osasto 3, koska osasto 4 ja 3 välillä on aika paljon potilasvaihtoa. Ja tämän 19. päivä maanantaina tehdyn seulonnan tulos oli se, että Töölön osastolta 4 löytyi heti 2 uutta MRSA-kantajaa, jotka myöhemmin todettiin, että ne olisi PA-tyyppiä 067, mutta osastolta 3 ei onneksi löytynyt yhtään. Osastolle päädyttiin laittamaan poikkeuksellisen pitkä epidemia-aika just sen perusteella, että kun katsottiin niitä kaikkia hoitojaksoja, mitä oli kirjattu, että kuinka kauan osastolla oli ollut MRSA-kantajia, vaikka he olisivat olleet tunnettuna kantajina ja sitten uusien löydösten perusteella, niin että epidemia-ajaksi tuli 1.9.2015–27.9.2016. Kaikki osastolla yli vuorokauden olleet niin kirjattiin altistuneiksi, ja altistuneita tuli yhteensä lähes 1250. Tämä altistuneiden kirjausmäärä oli meille valtava työ, että tähän me käytettiin koko infektioiden torjuntayksikkö, että jaettiin potilastietoja ja sitten kirjattiin niitä hälytysjärjestelmään. Sitten potilailta otettiin seulontanäytteitä, kaikilta potilailta otettiin tulo- ja lähtönäytteet, ja jos potilaan hoitoaika yksikössä oli yli viikon, niin heiltä otettiin siinä niin, että jokaisesta potilaasta otettiin vähintään kerran viikossa MRSA-näytteet. Syksyn aikana me löydettiin yhteensä 20 uutta MRSA-tyyppi 067 tapausta. Ja yhteensä näitä tuli koko tällä epidemialla niin 30 syksystä 2015 syksyyn 2016. Loppuosan tästä luennosta mä oon tehnyt nyt tämän kansallisen torjuntaohjeen mukaan niin, että mä oon sieltä ottanut näitä otsakkeita ja että mitä tehtiin Töölössä, kuinka tämä kansallinen torjuntaohjelma toteutettiin Töölössä. Ja Töölössä niin tämä kohortointi toteutettiin niin, että pyrittiin välttämään sitä, että potilaita ei siirretty sieltä osastolta 4 niin muille osastoille, jos ei ollut aivan välttämätöntä. Ja sitten yritettiin vähentää huonevaihtoja. Siellä, koska ne potilashuoneet on niin suuret, niin huonevaihtojakin tapahtuu, jotta se olisi toimivaa, mutta tässä kohtaa vähennettiin huoneiden vaihtamista ja sitten yritettiin estää sitä, että tähän osastoon ei olisi laitettu potilaita ylipaikoille. Ja elektiivisesti sisään tulevia potilaita yritettiin ohjata muille osastoille niin paljon kuin mahdollista, eli tämä vaikutti ihan koko Töölön sairaalaan tämä toiminta. Ja sitten Töölössä on sellainen tapa, että jos jollain osastolla on resurssivajausta, niin henkilökunta siirtyy tarvittaessa kesken työvuoronkin toiselle osastolle töihin. Ja sitten tässä kohtaa päädyttiin, että osasto 4 henkilökunta pysyi siellä omalla osastollaan eikä paikannut muiden resurssivajeita. No sitten henkilökuntaa tietenkin tiedotettiin aiheesta ja heitä koulutettiin, noi kosketusvarotoimet käytiin läpi, mutta sitten ihan mentiin perusasioihinkin, käsihygieniaa tehostettiin ja seurattiin käsihygienian toteutumista. Tässä käytiin ihan näitä perusasioita, että kellot, korut, sormukset pois, ei pitkiä hihoja työasussa, ei kynsilakkaa. Ja tässä kohtaa heti otettiin jo työterveyshuolto apuun ja kaikkien koko henkilökunnan ihon kunto tarkastettiin. Sitten kiinnitettiin huomiota, että myös tällä osastolla, niin kuin monessa muussakin paikassa, niin on tätä liiallista suojakäsineiden käyttöä ja sen käyttöä yritettiin vähentää. Sitten parannettiin käsihuhteen saatavuutta heti, vuoteen päätypullot lisättiin potilassänkyihin ja sitten kiertokärryihin. Tarkistettiin, että joka paikassa siellä kiertokärryissä on pullot. Ja koska tämä on tämmöinen alaraaja ja lantioalueen ortopedian erikoistunut osasto, niin täällä nämä potilaiden apuvälineet on hyvin suuressa roolissa ja niitä on osastolla paljon. Ja koska osaston tilat on pienet, niin niitä apuvälineet täyttää lähes joka paikan.
Ja, eli siellä on niissä apuvälineissä on paljon kosketuspintaa osastolla, että heti kiinnitettiin huomiota niiden puhdistamiseen. Ja tässä kohtaa saatiin jo laitoshuoltokin apuun, että he alkoi puhdistaa niitä. Sitten käytiin läpi fyysisiä tiloja muutenkin. Potilashuoneiden kaappeja tyhjennettiin ylimääräisestä tavarasta. Tarkistettiin, että potilashuoneiden pöydät, jos mahdollista, on tyhjemmät. Ja myös muut osaston kaapit ja varastot tarkastettiin. Hoitovälineet käytiin läpi. Kaikki rikkinäiset ja sellaiset rosopintaiset, joita on vaikea ollut puhdistaa, niin ne poistettiin. Ja samoin tarpeettomat poistettiin. Yritettiin vähentää sitä tavaramäärää, jotta myös se siivous, se tehokas siivous olisi mahdollinen, ettei se suuri tavaramäärä vaikeuta sitä laitoshuollon työtä. Laitoshuolto otti pintadesinfektion siinä epidemian vaiheessa käyttöön, että he noissa MRSA-kanteen huoneissa suoritti pintadesinfektiota ja he puhdistivat apuvälineet desinfektioaineilla siellä epidemiavaiheessa. Koska tämä oli niin hankala epidemia ja koska me silloin kun me alettiin seuloa, niin todettiin, että se epidemia on päällä ja niitä tartuntoja siinä tapahtui, niin tehtiin päätös, että Töölön osasto 4 niin suljettiin 12 vuorokaudeksi. Ja tämän sulun aikana henkilökunta oli töissä muissa Töölön sairaalan osastoilla tai sitten muissa HUS-alueen sairaaloissa, mutta muutama heistä jäi sinne omalle osastolle käymään vielä läpi näitä tiloja ja niitä äsken lueteltuja menetelmiä, heittämään pois tavaraa ja tarkistamaan niitä hoitovälineiden, että ne on tarpeeksi hyvässä kunnossa ja siinä heillä oli apuna myös laitoshuoltoa. Ja sitten tässä samalla, kun tämä epidemia oli päällä, niin osastolla oli ollut päällä hoitoajakutsujärjestelmän uusiminen, tällainen remontti, niin että se pystyttiin sitten sulun aikana suorittamaan loppuun. Sulun aikana järjestettiin myös sitten henkilökunnan koulutuspäivä, jossa oli sitten käyty näitä perusasioita läpi, että käsihuhdeautomaatteja oli lisätty ja sijoittelu oli suunniteltu yhdessä. Ja sitten korostettu sitä, että hoitovälineet ja hoitotarvikkeet on potilaskohtaisia ja aseptiikkaa oli käyty läpi ja sitä, että esimerkiksi hoitovälineitä ei kuljeteta taskussa tarpeettomasti. Sitten oli sovittu käytännön asioita, että mitä kaikkea potilashuoneessa täytyy olla, mitä siellä ei tarvita. Ja sitten apuvälineiden puhdistus oli ollut yhtenä aiheena ja oli sovittu, että hoitaja puhdistaa aina ennen käyttöä ja käytön jälkeen tarvittavat apuvälineet. No sitten tähän kuului oleellisena osana tiedotus tähän MRSA-epidemiaan, ja tämä oli hyvin hankala alue meille, koska meitä oli kuitenkin vain muutamia, jotka tätä epidemiaa hoitamaan, ja kaikki hoiti omaa työtä siinä ohessa, ja tämä tiedotus oli isompi osa-alue, mihin me etukäteen varauduttiin, joten tästä me saatiin paljon palautetta, että tämä tapahtui liian pitkällä viiveellä. Ensiksi meidän piti tiedottaa omaa yksikköä, että missä mennään ja mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja sitten tietenkin Töölön sairaalaa tiedotettiin, osasto 4 omaa henkilökuntaa ja HUS-johtoa tästä aiheesta. Piti olla koko ajan ajantasasta tietoa, missä mennään, ja tietoa piti tuottaa ja tiedottaa samanaikaisesti. Ja sitten julkisuuteenkin tästä annettiin tiedote. Sitten oltiin yhteydessä mikrobiologian laboratorioon, koska näytteitä tuli valtavasti. Ja lisäksi oltiin yhteydessä THL:ään, koska me tehtiin tämä koko genomisekventointi näille MRSA-löydöksille ja sillä tavoin varmennettiin sitten tartunnan jäljityksen toimivuutta. Potilaita piti tiedottaa ja jatkohoitopaikat, koska Töölöstä lähtee niin moneen eri sairaalaan potilaita, niin jatkohoitopaikkoja oli paljon. Ja näiden tiedottaminen, että siirtyvät potilaat on altistuneita, siinä kohtaa me erityisesti viivästyttiin tai saatiin palautetta, että viivästyttiin tiedottamisessa. Ja koska altistuneita tuli vuoden ajalta yli 1200, niin annettiin tiedote myös Uudenmaan kunnille, että he tietää, että kun me välitetään heille listoja, että mistä on kyse ja että mitä he sitten tekevät.
No, epidemialla oli vaikutusta tietenkin Töölön sairaalaan, koko sairaalaan, koska se vaikutti siellä kun vähennettiin, osasto 4 ei ottanut elektiivisiä potilaita ja sieltä ei siirretty potilaita pois. Mutta lisäksi siellä seulottiin siis osasto 3 ja myös teho-osasto. Katriina Vantaan sairaala, niin sinne tuli MRSA-epidemia, joka vaikutti siellä 4 osastoon ja sieltä löytyi 24 uutta MRSA-kantajaa, altistuneita sieltäkin tuli noin 200. Laakson sairaala Helsingissä, siellä tuli 1 uusi kantaja ja kaikki jatkohoitopaikat otti paljon MRSA-altistusnäytteitä ja hoiti altistuneet kosketusvarotoimin, kunnes saatiin negatiiviset näytteet. Ne altistuneet, jotka siirtyi suoraan Töölön osasto 4 sinne jatkohoitopaikkaan. Ja sitten tämä oli myös Uudenmaan kunnissa suuri työ kirjata ne oman kunnan altistuneet omiin järjestelmiin. No nyt tilanne on huomattavasti valoisampi. Uusia tapauksia tähän Töölön epidemiaan liittyen niin ei ole löytynyt lokakuun jälkeen ollenkaan. Altistuneita me on passivoitu paljon, jäljellä on enää 355. Ja toimintaa epidemian aikana on yritetty kehittää, että me päästäisiin nopeammin ja liikkeelle ja sitten pystyttäisiin nyt erityisesti vaikka tässä tiedottamisessa parantamaan. Suuri kunnia tästä työstä kuuluu Töölön osastolle 4. He tarttuivat tähän tartunnan torjuntaan kiinni ja epidemia saatiin sen jälkeen, kun saatiin selville, että se on olemassa, niin pysähtymään suht nopeasti. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. No niin, nyt meillä ei mukavasti aikaa tähän keskusteluun. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin oli puhetta tästä koko genomi sekvenoinnista. Niin olisitko Laura halunnut kommentoida jotain näistä tuloksista ihan tähän alkuun? Joo, itse asiassa tuossa mun esityksessä te jo näittekin tätä kuvaa hieman, eli se oli tosiaan hyvin mielenkiintoinen, eli meillä oli näitä, kaikki oli näitä spa-tyyppejä 067, mutta sitten siellä aika kivasti saatiin esille se itse ryvästymä, eli ne vielä, nämä ihan spa 067 erosivat sillä tavalla, että saatiin hyvinkin selvästi eroamaan se ryvästymä siellä, ja sitten näitä, mitkä ei kuulunut taas siihen, että kumminkin päin. Joo, se kyllä auttoi meitä, että se vahvisti sitä meidän käsitystä siitä, että kaikki liittyy siihen samaan epidemiaan ja sitten se, että se Katriina liittyy myös siihen. Niin se oli meille niin, kyllä tärkeä työ. Alkukesän oli. Ja se alkukesän epidemia oli sama. Se oli, oli sama. Kyllä, joo. Ne oli sama. Se vaan luultiin, että se päättyi, eikä se ollutkaan. Joo. Ja tässä tehtiin aika järeitä toimia. Tämä osaston sulkuhan on aika harvinaista. Mikä tässä oli tilanne? Nämä löytyi nämä ensimmäiset näytteet kliinisistä näytteistä. Joo, niin kyllä. Minkä verran siellä oli oireisia MRSA-infektioita ja minkä tyyppisiä? Oireisia infektioita ei mun mielestä ollut mitään kuitenkaan. Esimerkiksi kun siellä tehdään toimenpiteitä, niin ei ollut haavainfektioita. No, haavoista niitä löytyi, leikkaushaavoista sen jälkeen, kun oli otettu. Mutta ne oli seulontanäytteitä eikä sitten kliinisiä näytteitä. Ne oli kliinisiä ne ensimmäiset. Joo, ensimmäiset. Joo, kyllä. Mutta vakavia infektioita? Ei, vakavia infektioita ei tullut. Onko kysymyksiä? Minä aina keksin kyllä sitten, mutta niin kuin sanottu, onko muilla? Muilla. Minulla oli mitään sellainen käsitys silloin, että periaatteessa niin kuin sanottu, kun se oli silloin pahimmillaan käynnissä, kun te teette seulontoja sekä tullessa että lähtiessä, että siellä saatiin paljon kiinni niitä tartuntoja ja siitä oltiin niin kuin aika hämmentyneitä kyllä, ja huolissaan. Ja mä ymmärsin, että se osasto sulku osin liittyi siihen, eikä kyllä niinkään siihen, että siellä olisi vakavia infektioita. Joo, se liittyi siihen, että me saatiin kiinni se, että se epidemia oli päällä ihan parhaillaan, että niitä tapahtui niitä tartuntoja just siellä niin, että potilas antoi negatiiviset näytteet tullessa ja sitten lähtiessä olikin. Oliko mitään käsitystä, että miten ne tartunnat tavallaan tapahtui siellä? Että tässä tietenkin oli nämä torjuntatoimet ja puhuttiin apuvälineistä ja siitä puutteesta siivouksesta. Niin tuliko teille mitään käsitystä, että mikä siellä välitti niitä tartuntoja eniten? Ei,
ei sellaista, että mikä olisi. Me epäiltiin, että siinä on ollut monta eri tekijää. Ei ollut mitään laajoja haavapintoja tai jollain potilailla? Tai... Ei. Oli vaikeita haavoja potilailla, mutta oli myös sellaisilla potilailla MRS, joilla ei ollut niitä. Ei tullut sellaista, että joku olisi ollut suurlevittäjänä siellä. Just. Ei, joo. Ole hyvä siellä. Nyt mikrofonia kaivataan. Joo, mä olisin kysynyt, että otettiinko teillä henkilökuntaseulontoja, kun meillä aina ensimmäisenä kysytään, on Mikkelin keskussairaalasta, niin henkilökunta kysyy aina ensimmäisenä, että koska meidät seulotaan. Joo, siis meillä se työterveyshuolto tuli siihen heti mukaan tähän siinä jo hyvin alussa, kun me huomattiin, että epidemia on päällä ja he tarkisti siis kaikkien käsien ihon kunnon, että jokaisen osaston työntekijän kädet katsottiin, ne jotka ei ollut työvuorossa, kun työterveyshuolto oli paikalla, niin he oli käynyt sitten näyttämässä kätensä. Mut meillä se menee aina niin, että jos työterveyshuolto katsoo, että he ottaa seulontoja, niin he ottaa sen, että me ei tehdä niistä päätöksiä eikä sitten tiedetäkään. Tässä lähdettiin niin kuin muin keinoin liikkeelle, joo, että ei epäilty, että varmasti niin palataan tuohon henkilökuntanäytteen ottoon munkin esityksen jälkeen, mutta tosiaan tässä ei jouduttu menemään, mutta perusasiat tarkistettiin, eli käsien ihon kunto. Joo. Kyllä, joo, ei mitään laajamittaista. Tuleeko muita? En tiedä, saako Elinaa pommittaa. Elinakin on ollut joskus aikaisemminkin Töölön sairaalan epidemioita selvittämässä, että onko tässä jotain samoja elementtejä kuin aikaisemmissa vai onko tämä poikkeuksellinen? Tässä epidemiassa mä en ole ollut mukana kuin ihan todella taustaseuraajana. Tässä oli kyllä minusta hyvin erikoisia piirteitä, että nämä tosi lyhyen sairaalahoitojakson jälkeen, jos mä oikein ymmärsin, kolonisoitu nämä potilaat. Ne ensimmäiset potilaathan kolonisoitu haavoista, mutta nämä, sitten kun tämä epidemia oli oikein päällä, niin sitten tuli lyhyessä ajassa nenänielukantajia, eikö näin? Joo, kyllä. Joka oli niitä kyllä sanottu. Hyvin kummallista. Eikä niin kuin ollenkaan samanlaista, mitä aikaisemmat ongelmat ollut. Ei. Onko nämä samoja osastoja, missä aikaisemmin on ollut ongelmia? No meillä on ollut koko Töölön kattava epidemia, jossa myöskin osasto 4 oli mukana. Kyllä, mukana. Mutta nyt tämä paikallistui tänne neloselle. Joo. Onko vielä? Olisiko joku tehnyt samoin vai toisin? Mutta ainakin tämä tuotti tulosta. Joo, siltä. Nyt onneksi näyttää. Anteeksi? Et siltä onneksi niin, näyttää. Niin, nyt näyttää hyvältä. Laura, vielä siitä tyypitysasiasta. Mä ymmärsin, että tämä on se sama kanta, joka on siellä Pirkanmaalla aiheuttanut tämän pitkäaikaisen ongelman. Olisitko sitä vielä tässä kommentoinut? Joo, siis paatyyppi on sama, mutta niin kuin tuossa mä omassa esityksessäni näytin sitä herkkyysprofiilia, niin meillä ei ole kattavasti niitä Pirkanmaan kantoja sekvensoitu, mutta tässä nyt vaikutti siltä, että tämä ei ollut niin resistentti kuin se, mitä enimmäkseen on ollut tämä Pirkanmaan kanta. Että sama spa-tyyppi, mutta vaatisi lisätutkimuksia, että voitaisiin niin kuin sanoa, että onko tämä ihan sama. Just. Ja todella niin kuin sanottu, niin sitten kun tämä juonsi sinne alkukesään ja olisiko sitten linkkejä Pirkanmaalle, niin se on mahdoton näin jälkeenpäin niin sanoa tämän potilasliikenteen takia, kun kerroitkinkin sitä, että saattaa joskus ympäri Suomea tulla töölöiseen potilaita. Joo, kyllä. Suuntaan ja toiseen. Mutta todella suoraan linkkiä ja erilaisuutta oli sitten kuitenkin. Miten nämä kannat elää sitten, kun aika kuluu, että muuttuu? Osaatko sitten Laura vielä sanoa, että jos mä ajattelen, että tämä on niin hirveän tarkka tämä koko genoma segmentointi ja sitten tosiaan kun sä näytit siellä, että siellä voi olla semmoisia ihan yksittäisiä muutoksia, sitten voi olla joitain kymmenien tai sitten satojen. Totta. No siis vaatisi, niin kuin meidän, että me itse tehtäisiin niin kuin meidän omista kannoista. Tämä vaatii lisää selvitystä, että missä ajassa, kuinka paljon tulisi niitä. Mutta en osaa ihan suorata varmuudella sanoa, että mikä olisi se aika, miten se voisi muuttua. Mutta Näytit sen kuvan siitä
VR:stä esimerkiksi, että voidaan sitten kuitenkin... Niin kuin... Kyllä, siis siinä oli se kuva, mikä oli VR:stä, että sehän oli niin kuin kaikki Suomen 2016 kannat, eli tavallaan vuoden aikana. Mutta jos ajatellaan, että Pirkanmaan epidemiakin on mennyt jo vuosia, että mitä kaikkea siinä on voinut tapahtua siinä aikana, sitten eihän meillä nyt ollut mitenkään, meidän pitäisi sitten tutkia niitä yhtä aikaa Pirkanmaan sekä nimenomaan näitä kantoja. Että... Ja se voisi olla ihan mielenkiintoista katsoakin niitä pitkällä aikavälillä, koska se on siellä pitkään pyörinyt, näin, että minkä verran siellä on sitten tapahtunut. Ja sitten myöskin Pirkanmaalla, niin varmasti myöskin siellä Pirkanmaalla on ollut erilaisia kantoja, ettei se välttämättä kaikki ollut juuri nimenomaan sitä samaa. Kyllä, kyllä, että nyt tosiaan niin kun pystytään aina vaan tarkemmin ja tarkemmin näitä jäljittämään. Ja tässä tosiaan tapauksessa täällä oli niin kuin ratkaiseva tieto, kyllä, että se selkiytti tätä tilannetta, että jos esimerkiksi olisi ollut tämä alkukesä niin kuin toinen, että se olisi ollut erilainen, niin se olisi kuitenkin muuttanut sitä teidän käsitystä siitä tilanteesta. No niin, eli mennään eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Ja nyt siirrytään seuraavaan.